Terve! Onko sullakin semmonen olo välillä, että ei millään jaksas lähteä liikenteeseen, mutta sitten kun lähtee, niin sitten tuleekin hyvä olo ja mieli ja keho paranee. Aika monilla on tämmönen juttu ja me ollaan keskusteltu asiasta ja ollaan päätetty perustaa yhdistys, jonka nimi on Suomen Taival ry. Tämän yhdistyksen tarkoitus on tuottaa tietoa, ohjeita ja neuvoja, miten me saataisiin sitä kynnystä laskettua. Ja toivon mukaan me tehdään jotain kivoja tapahtumia, mihin sä voisit osallistua. Tuu mukaan, lasketaan kynnystä ja pannaan Suomi liikkeelle. Liikunnan terveysvaikutukset alkavat jo pienestäkin liikunnasta, ja kun määrät kasvavat, huomaat myös kiinnittäväsi huomiota lepoon, ravintoon, kenkiin ja vaatteisiin. Suomen Taival selvittää asiantuntijoiden kanssa, minkälaisia asioita sinun kannattaa ottaa huomioon. Monilla on erilaisia haasteita, vaikkapa vähän eri pituiset jalat tai nivelkipuja ja askelluksen korjaustarpeita. Haastattelemme ortopedejä, apuvälinevalmistajia ja fysioterapeutteja. Puhumme kenkävalinnoista, sukista, hiertymien estämisestä, nesteytyksestä ja kävelyn tauottamisesta ja palautumisen tärkeydestä. Meidän missio on auttaa sinut liikkeelle ja tuottaa mukavia liikuntatapahtumia. Kävellään itsemme kuntoon. Hei, tuli mieleen, että jos sä haluat seurata tätä Suomen Taipaleen kehitystä, niin tilaa tuosta uutiskirja. Me ei luovuteta sun osoitetietoja kolmansille osapuolille ja pääset helpommin seuraamaan, miten tää homma kehittyy. Taipaleella tavataan. Terve!